Moi. Mä oon Minna Luukinen ja opiskelen verkko-opintoina yhteisöpedagogiksi suuntautumisena nuorisotyö. Oon suorittanut opinnoista nyt noin puolet. Koulutukseltani mä oon eläintenhoitaja, klinikkaeläinhoitaja sekä tallimestari. Aiemmin toimin ammattiopistossa ammatinohjaajana nuorille, mutta vastikään lähdin tutustumaan lastensuojelun ihmeelliseen maailmaan. Toimin nimikkeellä kasvattaja lasten ja nuorten kodilla yli 12-vuotiaiden poikien puolella. Opintojeni ollessa vielä kesken, en tietenkään voi olla vielä vastuullinen kasvattaja, mutta tämä on loistavaa aikaa ammentaa oppia kokeneilta kasvattajilta moniammatillisessa työympäristössä. Yhteisöpedagogi on humanistisen ja kasvatusalan tutkinto, vaikka osa virheellisesti ajattelee yhteisöpedagogien olevan sosiaalialan ammattilaisia. Ja vaikka yhteisöpedagogeja ei ole mainittu laissa sosiaalihuollon ammattihenkilöistä, on Valviran mukaan he silti päteviä toimimaan lastensuojelutyössä. Alana humanistinen ja kasvatusala on monipuolinen. Yhteisöpedagogi voi suuntautua nuorisokasvatukseen, järjestö- ja nuorisotyöhön, kirkon nuorisotyöhön ja työyhteisöjen kehittämiseen. Yhteisöpedagogi, olkoonkin hänen suuntautumisenaan sitten mikä tahansa, tarvitsee hyviä vuorovaikutustaitoja. Vuorovaikutus ei tarkoita vain sanoja, vaan kaikki toisten ihmisten kanssa tapahtuva toiminta on vuorovaikutusta. Mielestäni tärkeimpiä ovat läsnäolo, kuunteleminen ja empatiakyky. Empatiakyky auttaa muun muassa siinä, että osaa katsoa asioita toisen näkökulmasta sekä ymmärtää sanottomia viestejä, eleitä ja ilmeitä. On tärkeää huomioida jokainen ihminen arvokkaana yksilönä ja sellaisena kuin hän on, hyväksyen myös epätäydellisyys ja keskeneräisyys, jota meissä kaikissa on. Vahvuuteni vuorovaikutustaidoissa on kuuntelemisen taito. Olen jo nuoresta asti ollut se, jolle kaverit ja ystävät herkästi avautuu, ja olenkin ystävällinen sanonut, että puhelimeni on heille auki ympäri vuorokauden vuoden jokaisena päivänä. Usein jo pelkkä tieto siitä, että joku on olemassa ja kuuntelee, auttaa. Osaan myös lukea ihmisiä mielestäni kohtuullisen hyvin. Mä oon ihan aidosti kiinnostunut ihmisistä ja heidän näkemyksistään silloinkin, kun en ole itse ihan samaa mieltä. Olen tietyissä asioissa jämäkkä, mutta se on myös alue, jossa haluan kehittyä. Mä haluan oppia luottaa siihen, että mun omat näkemykset on ihan hyviä ja arvokkaita, ja että uskallan tuoda niitä rohkeammin esille. Usein, etenkin ollessani kokeneempien ihmisten kanssa, jätän usein sanomatta omat näkemykseni, jopa perustellut, jotta välttyisin ristiriitatilanteelta. Pitäisi oppia siis luottaa itsensä enemmän. Jämäkkyyden, rohkeuden ja sitkeyden yhdistelmää kutsutaan assertiivisuudeksi. Assertiivisuus ei ole yhtä kuin aggressiivisuus, vaan se on kykyä puolustaa omia näkemyksiään ja omia oikeuksiaan toisen oikeuksia loukkaamatta. Se, että jämäkkyys on niin tärkeä osa vuorovaikutustaitoja, oli mulle vähän semmoinen aha-elämys. Myönteinen minäkuva, itseluottamus ja hyvä itsetunto on yhteydessä jämäkkyyteen. Sen on ymmärtänytkin, mutta jotenkin ei ollut koskaan ajatellut, että se on niin tärkeä osa vuorovaikutustaitoja. Kyky tunnistaa, määritellä ja ilmaista omat rajansa hyvinvointia lisäävällä tavalla on jämäkkyyttä. Se, miten kohtelen itseäni ja miten annan toisten kohdella minua, on itsensä arvostamista. Ja tadaa, totta kai sillä on merkitystä myös vuorovaikutukseen. Arvosta itseäsi, jotta voit arvostaa muita, on ehkä itsestäänselvyys, mutta se on myös asia, jota ei välttämättä aina tunni mietittyä. On hienoa, että opintojen myötä tulee tällaisia oivalluksia. Vuorovaikutustaitoja voi jokainen kehittää läpi elämän. Ja toivonkin, että te muut saatte myös omat oivalluksenne tämän kurssin myötä. Oivaltavia opintoja toivotellen kiitän, kun katsoit tämän videon. Moikka!